Markus tässä Veneilyakatemialta, hei. Tämä video käsittelee paukkuliivien tarkastamista. Eli monellahan on veneessään tällaisia paukkuliivejä, jotka automaattisesti laukeaa veteen jouduttaessa. Ja niiden toimivuus on hyvä varmistaa säännöllisillä tarkastuksilla. Tarkastus sisältää ensinnäkin testin, että ilma pysyy sisällä. Täytetään se liivi joko pumpulla tai kompressorilla ja odotetaan 24 tuntia ja katsotaan, että se ei ole vuotanut se liivi ilmaa pois. Nyt sen testin voi tehdä puhaltamalla, mutta se ei ole suositeltavaa sen takia, että sinne joutuu hengitysilman mukana kosteutta sinne liivin sisään ja se saattaa aiheuttaa homehtumista. Nyt sitten, kun me lähdetään näitä liivejä tarkastamaan, niin siinä on muutama tärkeä asia, jotka tulee katsoa. Eli täällä meillä näissä liiveissä on laukaisulaite ja siinä on automaattilaukasin, manuaalilaukasin ja hiilidioksidipatruuna. Nyt tästä nähdään jo, että täältä manuaalilaukasemista on tämä sokka rikki, eli se pitää vaihtaa. Sitten katsotaan tämä automaattilaukasin, eli tämä voi olla suolapanos tai paperi, joka kastuu ja se sitten laukaisee tämän laitteen niin, että se puhkaisee hiilidioksidipulloa ja siitä sitten liivi täyttyy. Nyt täällä on päiväys, joka sanoo 1/2024, eli tämä on mennyt tämän vuoden tammikuussa vanhaksi. Eli se pitää vaihtaa. Ja nyt sitten sen uuden laukasimen pitäisi olla päiväyksessä niin vähintään sinne veneilykauden loppuun asti, eli meillä olisi nyt sitten lokakuussa otetaan vene ylös, niin lokakuulle asti pitäisi löytyä sitten päiväystä näistä, kun näitä tarkastaa. Ja sitten tämä hiilidioksidipullo. Ja nyt sitten tämä on 33 gramman pullo, se lukee tässä pullossa. Eli hyvä katsoa, että se on sama liivissä ja pullossa sama koko. Ja nyt sitten tässä pullossa on kerrottu, että paljonko tämän pitäisi painaa. Tässä lukee 135,5 grammaa. Eli nyt me voidaan ottaa vaaka ja katsoa, että minkä verran tämä pullo painaa. Eli 138 grammaa, mikä on reilusti päälle sen 135,5 grammaa. Eli se on silloin hyvä. Eli sama pullo voidaan laittaa takaisin. Ja pullosta muutenkin hyvä katsoa, ettei siinä ole kolhuja tai se on ruosteessa tai muuta. Ja sitten tietysti myös se, että vaikkei sitä punnitsisi, niin täältä, jos se on laukastu se pullo, niin tässä on reikä. Eli semmoista reitettyä pulloa ei sinne takaisin kannata missään tapauksessa laittaa, vaikkei vaaka olisikaan. Ja nyt sitten voidaan ottaa täältä uusi setti, jossa on uusi laukasin. Eli täältä me tarvitaan tämä sokka manuaalilaukasimeen. Se tulee tähän. Noin. Ja sitten tämä uusi laukasin ja hiilidioksidipullo meillä jää sitten vielä varastoon. Näitä laukaisuosia voi ostaa myös erikseen, eli sen ei tarvitse olla
olla tuommoinen kokonainen kitti, jos kaikkia osia ei tarvitse. Ja tähän sitten ruuvataan uusi laukase paikalleen. Noin. Ja nämä laitetaan ihan sormikireyteen, ei tarvi vetää mitenkään hampaatirvessä, mutta kuitenkin niin, että ne on kiinni. Nyt sitten mitä muuta tästä liivistä pitäisi vielä tarkastaa. Pilli. Pillin toiminnan voi myös testata, että se toimii. Sitten tässä on haaraklipsu. Toimii. Solki. Näyttää toimivalta. Lenkki on ehjä. Eli tästä voi käyttää valjaana. Tuosta kiinnittää itsensä veneeseen. Ja nyt sitten tässä kyseisessä liivissä niin on jonkun verran hometta, mikä ei tietenkään ole hyvä. Mutta tämä ei nyt vielä näytä niin pahalta, että sitä ei voisi käyttää. Heijastimet on kiinni. Ja nyt sitten tietysti liiviin on hyvä merkitä, että milloin se on tarkastettu. Eli kirjoitetaan tänne lappuun tarkastusmerkinnät. Kun liivi on tarkastettu ja todettu toimivaksi, niin sen jälkeen me pakataan se liivi. Ja tässä pakkaamisessakin on muutamia juttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Nyt liivissä saattaa olla pakkausohje. Täälläkin löytyy tämmönen ohje, mikä on tuossa melko pienellä, mutta siitä kyllä jollain lailla saa kyllä selvää, että miten se tulee pakata. Mutta yleisesti ottaen niin liiviä ei pidä rullata, eli ei pakata näin, koska silloin se ei välttämättä aukea niin helposti. Vaan sen sijaan se pakataan enemmänkin haitarimallisesti, jolloin se pääsee paremmin aukeamaan. Nyt sitten täällä laukasimen puolella on oleellista, että vetonaru jää ulkopuolelle ja sitten, että tuo laukasin pääsee helposti kaastumaan, jos liivin kanssa joutuu veteen. Eli näitä ei pakata niin, että ne jäisi tänne sumppuun liivin sisään, jolloin siihen patruunan kastumiseen voi tulla viive ja sitten laukaisunaruun ei pääse käsiksi. Vaan katsotaan, että laukaisunaru tulee sieltä ulos ja sitten alakautta pääsee tämä laukasia kaastumaan helposti. Niin silloin myöskin sitten se liivi laukeaa nopeasti kastuessaan. Ja tämä on vetoketjullinen liivimalli. Tässä on tämmöiset kohdat vetoketjussa, mitkä helposti lähtee repeämään auki. Ja ne sitten repeää auki siinä vaiheessa, jos se liivi laukeaa. Liivit on tarkastettu ja oikein pakattu, niin niillä on turvallisempaa lähteä veneilemään. Toivotan kaikille Veneilyakatemian puolesta oikein mukavaa
ja turvallista veneilykesää.